päivän yle viikkokatsaus menestystarina vailla vertaa. Tällä kertaa vuorossa olisi mietelause, lyhyehkö, aiheena Amerikka. Kommentit tuttuun tapaan ja sitten kaksi viikon nostoa. Ensimmäinen liittyy sananvapauden ja valeuutisiin, toinen liittyy uskontoon ja nämä kaksi vielä tulevat siinä jossain kohtaa lopussa yhteen. Mietelauseella. Arvon toimittajat, ehkäpä kannattaisi jo lopettaa hihavakiojuttujen tekeminen ja pikaisten analyysien ja Stetson Harrison fiilisten tekeminen USA vaaleista. Ne nyt menivät jo ja tällaisia hihaarviojuttuja on nyt kuukausitolkulla julkaistu yksi toisensa jälkeen. Olisikohan jo tarpeeksi? Ruben Stillerin ohjelmassa perjantaina vierailut Risto Eiji Penttilä mielenkiintoinen suuntaan tai toiseen, totesi, että tämä on vähän hänellekin liian nopeasti heitettyä kommenttia, vaikka hän oli puolitoista vuotta käyttänyt opiskellessaan MAGA-republikaania ja heidän ajatuksia, mietteitä ja taustoja hyvinkin laajalti ja siltikin hän totesi, että ei näin nopeasti. Kuunnelkaa tällaisia ihmisiä. Arvon toimittajat, annan teille vinkin. Ottakaa isopannu kahvia tai vaikka useampi kaatakaa ne termariin. Menkää sopivaan työhuoneeseen, jättäkää kännykkä sen ulkopuolelle. Katsokaa, että siellä on mukava tuoli. Lukekaa kirjoja, miettikää, pohdiskelkaa. Kirjoittakaa, tutkikaa oikein rauhassa asioita. Älkääkä enää tehkö pikaisesti. Kirjoittakaa pitkä, rauhallinen, maltillinen, monitahoinen analyysi USAsta. Hyvät ihmiset, julkaiskaa se sitten ensi vuonna. Eiköhän nyt näistä pikaisista ole saatu tarpeeksi. Sitten kommentteihin. Nostan täällä muutamia. Ää, tässä kohtaa puhuttiin Ylen leikkauksista ja ää, nyt jälleen se klassinen, mä tykkään siitä, että olette mun kanssa eri mieltä ja osoitatte vähän haastaa tätä. Tämä on se tapa, jolla ihmiset oppii, kun joku haastaa mielipiteitä. Se on meille hyväksi toki mieluiten sopuisasti. Rami Rahikkala tässä muistutti, että ei se työntekijöiden vähentäminenkään niin huono idea ole Ylelle. No, tämä on muuten ihan totta, toinen kulma. Sanotaan näin, että jos valinta pitäisi olla se, että ostetaanko maailmalta huuhaata vai vähennetäänkö työntekijöitä, niin kyllä mä mieluummin vähentäisin sitä huuhaan ostamista, mutta se on ihan totta, että Ylellä on aika reippaasti työntekijöitä. Tästähän monet podcastit ovat tehneet juttu, että Yle tarvitsee kymmenen ihmistä siihen tekemiseen, mihin toinen mediatelo tarvitsee yhden. Ja täältä oli myöskin toinen, Teppo Luosinen – tässä kommentoinut sama asia, itse karsin murhamysteerit ja vierasperäiset dekkarit esimerkiksi. Joo, tämä on hyvä, että tällaisia mielipiteitä kukaan ei uskalla sormellakaan koskea sen urheiluaiheeseen, jonka minä tykkään aina listaa, mutta hei, makuasioita, no problem. Toinen juttu, tämä video oli susikeskustelu. Tämä herättää tunteita. Tämä on aivan ymmärrettävä, että tämä herättää tunteita. Tässä esiteltiin taustoja, samainen Teppu ja sitten El Capitan tässä kommentoivat molemmat ja tuntui olevan erimielisyyttä, miten luke tämä on tehnyt ja minkälaiset susien määrät ovat ja mikä tämä historia on. Mulla ei ole kompetenssia näitä kommentoida, mutta mä kiitän kovasti, että tällaisia jaetaan, koska se selkeästi kertoo, mitä ihmiset ajattelee. Ja Tungetaan rasismia joku paikkaan. Musti Keitto kommentoi, ja tämähän oli aiheena journalismin sabotaasi loppusuoralla. Jos mä klikkaisin sen kohtaan, toimisi paljon paremmin. Miten rasismia tungetaan joka välin? Eihän kansa nyt niin tyhmä ole. Erittäin hyvä kysymys, ja vastaustahan me tässä ihmettelemme päivästä toiseen. Sitten kaksi nostoa. Tätä aihetta minä en meinannut ottaa, mutta erään toisen kanavan ihminen yllytys hullutti minut siihen ja minut on erittäin helppo yllätys hulluttaa. Yle perustaa tiedon varmentamiseen oman tiimin, eli valeuutisiin ja sen semmoisiin faktan tarkistukseen. Kaksi juttu. Jos Yle tässä tekee tämän erikoistuvan tiimin, niin tämä voi oikeastaan vertaantua siihen, kun sulla toimisto kasvaa, niin jossain kohtaa sä palkkaat sinne siivoja. Ihan sen takia, että jos jokainen sitä alkaa vuorotellen moppaa sen keittiön lattian, niin he eivät käytä siihen tehokasta työaikaa, eivät saa kovin hyvin aikaa jälkeä, mutta siinä kohtaa kun siivoja sitä rupeaa tekemään, se on yleensä parempi jälki, nopeammin tulee siistiä, ihmiset voivat keskittyä paremmin omaan työhönsä. Siltä kannalta ihan hyvä juttu. Ja jos tämä tehostaa journalismia, niin okei, näytän peukkua. Mutta tämä laajennuspuoli, ensinnäkin se, että tämä on puoliksi ruotsinkielinen, tarkoittaa sitä, että siellä on paljon suojatuja paikkoja ihmisiä, jotka käytännössä istuvat siinä niin ja mukavasti tuolilla loikoilevat, koska ruotsinkielistä sieltä on niin vähän tarkistettavaksi, että siellä saa kyllä ottaa aika iisisti. Enemmän huolta mulla nousee siinä, kun Yle aina aikoo tehdä tästä palvelun kaikille medialle. Me tiedetään, että Suomessa on poliittisia tahoja, joiden mielestä kaiken julkaistavan uutisen pitäisi mennä yhden sensuuriviranomaisen kautta. Suomessa on tästä historiaa. Siihen aikaan, kun Suomessa haluttiin julkaista mielipiteitä, jotka eivät mene sensuurita läpi, ne piti julkaista Ruotsissa, sitten Ruotsissa painaa kirjaa sieltä yksi kerrallaan tuoda niitä Suomeen, koska niitä ei Suomessa saanut painaa. Minä en halua sellaista aikaa takaisin ja en ole vakuuttunut, että Yle pystyy tarkalleen tuomarina toimimaan, jossa on sekä journalismin kirjoittaja, että sen tarkastaja, että näin tarkastajien valvoja, niin siinä on liikaa rooleja yhdelle taholle. Vaikka kuinka paljon on se hyvää tahtoa, niin kyllä siinä menee vähän pöhkösti jossain kohtaa. Virheitä tullaan tekemään ja pelkään, ettei niitä tulla havaitsemaan. Viikon toinen nosto on se, jota minä alun perin meinasin uskonto. Ja tämähän alkaa tästä tarinasta, kun perheenäiti päätti pistää rahoiksi, koska oli Jeesusta mainittu koulussa ilman lupaa. Ja nyt Mä haluan korostaa, Tämä oli lainmukainen tulkinta. Tämä perheenäiti ei tehnyt mitään rikollista. Hän löysi mahdollisuuden ja käytti sitä mahdollisuutta hyväkseen. Ylen olisi voinut tietenkin fiksusti keskustella siitä, miten tämä lainsäädäntö on tällaiseksi mennyt ja miten sitä voisi muuttaa, mutta mikään ei oikeuta vihapuheen uhkauksen minkään laittamista tälle henkilölle, joka ei ole rikkonut mitään lakia. Kyllä hän on jonkun tulkinnan mukaan ehkä tehnyt moraalisesti väärin, mutta meistä kaikki tekee joitain asioita moraalisesti väärin. Se ei oikeuta. Aiheesta on ollut puintia. Suomesta puuttuu perinne keskustella uskonnosta maltillisesti. Mä oon eri mieltä. Mä sanoisin, että tämä perinne on koitettu haudata ja se on hukata ja sitä on yllytetty tällaisilla jutuilla, jossa nimenomaan ei maltillisesti keskustella uskonnosta. Mikä siinä on? että on pakko ottaa näitä ääripäitä tähän keskustelemaan. Mikä se on pakko, että unohdetaan ne faktan tarkastukset siitä heijastain edelliseen. Mutta lisääkin uskonnosta on ollut tällä viikolla. Tämä oli tapa. Sitä ei oikeastaan liity näihin muihin, mutta mun mielestä tämä on nostamisen arvoinen. Jehovan todisteella on hyvin ikäviä äärimmäisiä toimintatapoja ja nyt niitä on koitettu nostaa esille. Hovioikeus on sitä mieltä, että näin ei saa tehdä. Tähän liittyy yksityiseen tulkintoon. Tämä juttu on poikkeuksellisen laaja verrattuna muiden medioiden juttuun. Tämä oli tehty hyvin. Tässä oli avattu laajalti näitä uskonnollisia kulmia ja myös muistutettu sitä, se, mistä tämä henkilö tuomitsee tai kritisoi Jehovan toiminnasta, on syy, miksi Norjassa Jehovan todistajat eivät saa toimia uskontona, koska sitä pidetään niin äärimmäisen rankkana ja rajuna väkivaltaisena toimintana. Täällä Suomessa sen nostaminen esiin taas todetaan tuomittavammaksi. Ja tässä jälleen kerran lainmukaista tilanteesta puhutaan. Tämä on asia, jota täytyisi pitää silmällä, mutta kun se uskontokritiikin tila on todella kapea ja media tekee siitä vielä kapeampaa. Tarina jatkuu barokkikonsertti. Tässä puolestaan ei ole kysymys lain tulkinnasta, vaan tässä oli kysymys yhden koulun tekemästä itsearviosta. Ja tästähän se äärimmäinen versio on se, että lapsille ei saa soittaa enää klassista musiikkia, koska klassien musiikin säveltäjät ovat olleet kristittyä. Näinhän se ei käytännössä mene. Mutta tällaisia aasinsiltyjä rakennetaan, ja mä ymmärrän hyvin tällaisen aasinsiltyjen rakentamisen. Tästä aiheesta ei ole käyty laadukasta keskustelua, ei ole kuultu ihmisten huolia, ei ole yritetty avata ihmisten huolia, ei ole yritetty avata lainsäädäntöä ja käytäntöä, jotka on ongelmasia. Kyllä, annettiin opetusministerille tarina pikkusen kertoa kuinka hyvä ihminen hän itse on, mutta siinä se selkeämpiä ohjeita halutaan, ja piispa Teemu Laajasalo, joka on aika vahva poliittinen aktivisti, etsi tähän omia kulmiaan, kukaan ei tarjonnut ratkaisua, aina vaan puhuttiin pienestä joukosta aktiiveja. Hmm. Itse asiassa tästä voi nostaa hattua Ylelle. Harvemmin uskalletaan mainita tämän tyyppisistä aktiiveista, jotka eivät liity uskontokuntiin. Äh, vähän kuitenkin tällaista tanssimista. Kulttuurihistorian pitää sopia kouluun. Tämä oli tosiaan se opetusministeriön kulma, jossa hän sanoi että ei yhtään mitään, mutta ylistetään nyt häntä kuitenkin. Sitten on vielä tämä uskontojuttu. Mä lupaan, mä yritän tulla tähän pointtiin. Poliittinen johto, kristittyjä kiintiöpakolaisia, juu, ei, ei, juu. Mä en tiedä, mikä tämän tarinan taustaan, on, mutta sehän yksinkertainen kulma mulle tulee, koska kiintiöpakolaisia voidaan ottaa kuitenkin vain n määrä. Me emme voi ottaa kaikkea, mitä maailmalla on tarjolla. Ja kun heitä valitaan, on yhteen suuntaan kumartaa, toiseen pyllistää. Se tarkoittaa, että jos otat jostain kristiöstä maasta, silloin voit ottaa vähemmän jostain muslimimaasta. Ja tämä ajatus siitä, että esimerkiksi muslimien suosiminen on okei, kristittyjen suosiminen ei ole okei, niin jotenkin tämä tuntuu omituiselta. Mä en tiedä näitä taustoja, mutta arvon toimittajat, kertokaa niitä, avatkaa niitä taustoja, kertokaa mikä on mahdollista ja mikä ei, ja mikä on tarkalleen se ongelma. Auttakaa meitä ymmärtämään ja lopulta. Nyt mennään siihen viimeiseen heittöön, nyt sitten saadaan viimeisetkin vihaet hereille. Muslimien määrä kasvaa Vaasassa, voisi oppia paljon Espoolta. Espoossa järjestetään julkisia äh, islamilaisia juhlia, julkisilla rahoilla, ymmärtääkseni jäi vähän epäselväksi, oliko näin vai ei. Isolla metelillä, samaan aikaan, jos lapset saavat kuulla kristillistä musiikkia, se on hirveää, jos lapset osallistuvat islamilaisiin juhlallisuuksiin, se on mahtavaa ja hienoa. Kyllä mä tiedän, että tässä on eri konteksteista kysymys, mutta jotenkin nämä kaksi pitäisi pystyä näkymään samassa ja ei minulla ei ole mitään sitä vastaan, että meillä on islamilaisia juhlia, niihin toivotetaan tervetulleeksi muita ihmisiä, kuten vaikkapa kaupungin päättiä. Hän on täysin okei okay, ja juuri sellainen kuuluu suomalaiseen yhteiskuntaan. Jos katsotaan Tatarien historiaa Suomessa, tätä on tehty pitkään eikä siitä ole tullut mitään ongelmaa. Jatketaanpa kuitenkin vähän eteenpäin. Mus -nimi yhteisö auttaa kotouttamisessa. No niin, yhdistetään edellinen. Faktantarkistus. Ää, Lontoon murteella on sellainen sanonta, physician heal thyself, lääkäri parana itsesi. Minä sanon tässä kohtaa, toimittaja faktantarkista itsesi tai jopa faktantarkistaja faktantarkista itsesi auttaako muslimiyhteisö kotouttamisessa? Onko muslimiyhteisö kotoutumiselle positiivinen voima vai ei? Ovatko somalian ja arabian kieliset uutiset positiivinen voima vai ei. Minä en tiedä. Meillä on kahta mielipidettä. No toinen mielestä on täyttä huuhaa, ja ne ovat pelkästään haitallisia, vaarallisia, verorahoja, tuhoavia toimintoja. Ja toinen on sitä puolta, että je, je, mahtavaa. Näillä on kaikki mahdollinen vaikutus kotouttamiseen, lisää rahaa. Mikään ei ole tarpeeksi näille, koska näistä on niin suuri hyöty. Minä en tiedä, kumpi on fakta. Ja minun pit mielestäni olisi hyvä selvittää, kumpi on fakta. Jo minä haluaisin ottaa kantaa sen puolesta, ovatko nämä toiminnat, mitä muslimiyhtiö tekee tai mitä yle tekee eri vieraskielisillä uutisilla. Onko niistä hyötyä. Osoittakaa se minulle, arvon toimittaja. Selvittäkää, etsikää numerot, joiden mukaan tämä joko pitää paikkansa tai ei pidä paikkansa. Älkää jättäkö tilaa huuhalle. Faktan tarkistakaa itsenne. Tällaisiin mietteisiin minä ajattelin tämän viikon päättää. Kiitoksia kommentoista ja kekkereistä ja ei muuta kuin jatketaan. Moi moi!